Top Forex-signaalit Telegram Channel. 1000 pip builder 5-7 signaalia päivässä. RoboForex noin 5 signaalia päivässä. Forex Signals VIO, jossa on noin 5 signaalia päivässä. FXPremierepsi.com, jolla on 1 signaali ilmaiskanavalla ja 15 signaalia VIP-kanavalla päivässä. Free Signals Pro, jossa on 1 signaali päivässä. Apex Bull, jolla on noin 3 signaalia päivässä. SureShot Forex, jolla on 1-5 signaalia päivässä. Keskustellaanpa joistakin kaupankäyntisignaaleja koskevista kysymyksistä ja vastauksista. Ovatko kaupankäyntisignaalit aina tarkkoja? Tämä riippuu palveluntarjoajasta. Forex-kaupankäynti on aina arvaamatonta, ja signaalien tarjoajat pyrkivät luomaan signaalit mahdollisimman tarkasti. Useimmat signaalien tarjoajat lupaavat signaaleilleen 70-90% voittoprosentin, ja tämä on erittäin hyvä voittoprosentti. Nämä luvut viittaavat prosentuaaliseen osuuteen niiden signaaleista, jotka osuvat voittoihin. Ovatko maksulliset signaalin tarjoajat parempia? Maksulliset signaalin tarjoajat pyrkivät luomaan erittäin tarkkoja signaaleja, joilla on erittäin korkea voittoprosentti. Kyllä, ne ovat parempia useimmissa tapauksissa, mutta eivät aina. Tietenkin on joitakin poikkeuksia. Pitäisikö minun valita ilmainen signaalin tarjoaja? Aloittelevana valuuttakauppiaana sinun pitäisi valita hyvä ilmainen signaalipalvelun tarjoaja, koska se säästää rahaa. On kuitenkin tärkeää testata signaaleja ennen niiden aktiivista käyttöä. Voinko käydä kauppaa ilman kaupankäyntisignaaleja? Kyllä voit. Mutta sinun on tiedettävä, että laadukkaat kaupankäyntisignaalit lisäävät voittoprosenttiasi ja tekevät työstäsi paljon helpompaa. Jos haluat lisätietoja parhaista Forex-signaaleista Telegram-kanavalla, seuraa tämän videon alla olevaa linkkiä.